Joo, huomenta vaan Solmusta. Eli mä oon Mia Wikström, olen Solmu-hankkeen johtaja ja toimin myös tutkijana tässä hankkeessa. Ja ajattelemme tässä nyt ensin vähän kertoa Kykyviisarista noin yleisesti, koska täällä varmasti on paikalla sellaisia henkilöitä, jotka eivät Kykyviisarin ole niin syvällisesti vielä tutustuneet, niin kerromme muutamalla sanalla Kykyviisarista ja sitten Kalle kertoo vielä enemmän ihan noista tuloksista, että miltä ne tällä hetkellä näyttävät Kykyviisarilla arvioituna. Joo, eli Kykyviisari, mikä se on? No, sehän on maksuton työ- ja toimintakyvyn itsearviointimenetelmä. Se soveltuu kaikille työikäisille, mutta se on suunniteltu haastavassa työmarkkinatilanteessa olevien henkilöiden lähtökohdat huomioiden. Ja se arvioi suuntaa antavasti vastaajan koettua työ- ja toimintakykyä, osallisuutta ja hyvinvointia. Ja mikäli tämä arviointi toistetaan enemmän kuin sen kerran, eli vähintään 2 kertaa, niin se mahdollistaa työ- ja toimintakyvyssä tapahtuneen muutoksen arvioinnin, mikä on tosi tärkeää tietysti myös sen muutoksen osoittamiseksi sekä sille vastaajalle itselleen, mutta myös sitten, jos hän on palvelussa mukana, niin myös sen toiminnan vaikutuksista tähän yksilöön. Tämän kyselyn, Kykyviisari-kyselyn voi täyttää joko paperilla tai sitten verkossa. Se toimii tällä hetkellä 7 eri kielellä, eli meillä tuli viime syksynä nytten 3 uutta kieltä, maahanmuuttajakieltä sinne mukaan, ja vielä on 1 tulossa tässä, toivottavasti jo loppuvuodesta, venäjä. Se on hyvin tämmöinen niin kuin kattava kysely, kannustava, ja se on helppo käyttää. Se on helppo sekä tälle vastaajalle, mutta myös työntekijälle. Me myös Työterveyslaitoksen puolesta niin tarjotaan tukea Kykyviisarin opetteluun, käytön opetteluun sekä meidän kykyviisari.fi-sivun kautta, että sitten meillä on ihan oma tukipalvelukin tulossa Kykyviisarin käyttöön. Se, mikä tässä on hyvin tärkeää, on juuri se, että se on työväline toiminnan vaikutusten arviointi. Jos nyt mietitään tätä hanketoimintaa, niin Kykyviisarihan on hyvin laajasti käytössä toimintalinja 5 hankkeissa tällä hetkellä. Ja voimme tietysti ylpeänä todeta, että Kykyviisari on Työterveyslaitoksella kehitetty tässä Solmu-koordinaatiohankkeessa. Se on ollut yksi meidän päätehtävistä tämän meidän hankekauden aikana. Noin. Tässä näkyy nämä Kykyviisarin osa-alueet. Meillä on 9 osa-aluetta, joista sitten 6 tulee palautetta suoraan vastaajalle heti sen vastaamisen jälkeen. Eli kun verkossa täyttää tämän Kykyviisari-kyselyn, lähettää vastaukset eteenpäin, niin vastaaja saa suoraan itselleen sellaisen suuntaan antavan palautteen työ- ja toimintakyvystä sen vastaamisen jälkeen. Eli tässä näkyy tästä kattavuudesta, että tässä on hyvin monia eri osa-alueita hyödynnetty. Ja kuten sanoinkin tuosta henkilökohtaisesta palautteesta, eli yksilö saa suoran palautteen, mutta siellä meidän verkkopalvelussa pystyy myös tekemään tällaisen henkilökohtaisen muutosraportin, mikäli vastaaja on vastannut kyselyyn vähintään sen 2 kertaa. Ja siellä meidän verkkopalvelussa pystyy tuottamaan raportteja myös ryhmätasolla. Eli sieltä saa tällaisen, tässä näkyykin mallipohja tuosta meidän ryhmäraportista, eli sieltä saa niinku tällaisen poikkileikkausraportin tai sitten muutosraportin siitä asiakasryhmästä, minkä te olette sitten sinne valinnut teidän toiminnan osalta. Ja sitten kaikki nämä vastaukset, mitkä teillä sinne meidän verkkopalveluun on kertynyt, niin te pystytte myös Excel-muodossa tulostamaan ja tekemään mahdollisesti sitten hieman tarkempaa tutkimusta niiden puitteissa.
Ja tässä tosiaan nyt on sitten tämä esimerkki tästä. Ja kaikki tämä kykyviisarilla kerätty tieto, niin kerätään vielä tuonne meidän verkkopalveluun ja sieltä sitten meidän verkkosivulle kuukausittain. Eli sieltä voitte sitten käydä katsomassa, miltä tämä meidän valtakunnallinen tilanne kykyviisarivastausten puitteissa näyttää. Eli Kalle kertookin sitten siitä kohta hieman enemmän. Mutta tuo kykyviisari.fi-sivu on se, jossa sitten nämä kaikki tiedot on saatavilla. Ja kykyviisarihan oli noin vuosi sitten, oikeastaan tasan tarkkaan vuosi sitten, niin kykyviisari avattiin kaikkien organisaatioiden saataville. Ja sitä ennen, kun me kykyviisaria kehitettiin, niin tämä oli vain toimintalinja 5 hankkeiden käytössä. Näin niin kuin pääsääntöisesti ja muutaman tällaisen yhteistyöhankkeen puitteissa myös muussa toiminnassa. Ja nyt tässä näkyykin sitten, että tämä kykyviisarin käyttö on nyt lisääntynyt ihan hirveästi viimeisen vuoden aikana, että tuossa näette trendiä. Eli tällä hetkellä meillä on 280 organisaatiota, jotka kykyviisaria käyttää. Eli tämä on nyt tämä tilanne tuossa helmikuun loppuun mennessä. Ja 60% näistä toimijoista on muita kuin toimintalinja 5 hankkeita ja sitten 40% on toimintalinja 5 hankkeita. Ja näistä muista toimijoista voisin sanoa, että suurimmaksi osaksi he ovat työllisyyspalveluista, sosiaalipalveluista ja kuntoutuksen palvelujen edustajia. Ja voisin tässä mainostaa, että tällä hetkellä kykyviisari on tulossa osaksi tällaista Fore-ammattisovellusta, joten nyt se on sitten henkilötunnisteisesti myös mahdollisuus käyttää. Se on tämmöinen digitaalinen palvelu, jossa voi tehdä osaamisen kartoituksia, se tukee uraohjauksessa ja työllistymisessä ja auttaa asiakasta eteenpäin. Että se on käsittääkseni hyvin laajasti käytössä jo nyt, joten kun kykyviisari tulee sinne mukaan, niin Fore-ammatin kautta kykyviisaria voi myös käyttää. Ja kykyviisari on tullut myös nyt osaksi meidän Työterveyslaitoksen eilen julkaistua tällaista työelämätieto.fi-palvelua, johon kootaan hyvin laajasti tietopohjaista dataa ja analyysejä työelämän tilasta tällä hetkellä, niin kykyviisari on osana sitä nyt siellä sitten. Eli jos haluatte käydä katsomassa, niin työelämätieto.fi, sieltä löytyy kykyviisaridataa, jota voi käydä sitten myös tarkastelemassa. Ja tietysti kaikki tämä tietohan on anonyymiä aina, että sieltä ei ketään niin kuin henkilöä yksittäisesti tietenkään löydy, niin kuin kykyviisari on kokonaisuudessaan myös anonyymi. Näin. Kalle jatkaa. Joo, eli moi vaan munkin puolesta. Nimi on Kalle Lautala. Anna sanoi, että käydään hyvin nopeasti joo, läpi. Joo, muutama minuutti. Tuloksia. Vastaan siis Solma-hankkeen arvioinnista. Ja tässä on nyt esitettynä tämä meidän aineisto helmikuun lopulta. Kaiken kaikkiaan meillä on reilu 9000 vastaajaa kykyviisariin. Ja vähintään 2 kertaa kyselyyn vastaajia on vajaa 2500. Seuranta-aika on keskimäärin ollut tuollaisen reilu 1,5 vuotta. Ja tarkastellaan nyt tässä näin kykyviisaria ESRTL5-hankkeissa. Ja heitä siis vastaajina on noista reilusta 9000 toi 5400 vajaa. Vajaa puolet heistä on naisia, vähän yli puolet miehiä ja sitten muuta sukupuolta 0,6%. Keski-ikä on 39 vuotta. Pitkäaikaistyöttömiä tai ei koskaan ollut työelämässä näistä vastaajista on 3/4. Lähes kaikki on suorittanut peruskoulun ja jonkinasteinen peruskoulun jälkeinen tutkinto on vajalla 70%. Ja vähintään 2 kertaa ESRTL5-hankkeessa kykyviisariin vastanneita on 1746. Ja tuo seuranta-aika on samaa luokkaa, reilu 1,5 vuotta. Ja
otetaan nyt tarkastelu pelkästään, siis kun Mia puhui just tuosta, että jos kykyviisari toistetaan, niin sitten sitä mahdollista muutosta on mahdollista tarkastella. Ja otetaan nyt tarkasteluun nämä pelkästään ESRTL5-hankeosallistujat, jotka on vähintään 2 kertaa vastannut kykyviisariin. Ja tässä nyt nähdään, Mia puhui tuosta, että kykyviisarista saa sen kokonaistilanteen ja sitten osallisuus, mieli, arki, taidot ja keho osalta palautteen. Ja tässä nyt vasemmanpuoleinen palkki on siis se ensimmäinen kysely ja sitten oikeanpuoleinen palkki on seurantakysely. Ja tässähän nyt nähdään sitten, että sekä kokonaistilanteessa että näissä kaikissa yksittäisissä osa-alueissa on tapahtunut kykyviisarin valossa hienoista myönteistä muutosta. Sama koskee myös näitä yksittäisiä kysymyksiä, koettu toimintakyky ja koettu työkyky, myöskin niin ikään hienoista myönteistä muutosta. Sitten kykyviisariin on myöhemmin lisätty tämmöinen B5-kysymys, jossa vastaaja hahmottaa suhdettaan työelämään. Ja tästä me ollaan itse asiassa aika ylpeitä. Tämä on otettu hyvin vastaan kentällä ja tämä on koettu semmoisena niin kuin nopeana kartoituksena tavallaan, että missä mennään hankeosallistujan kohdalla. Ja pistä vaan ja seuraava. Mä oon tähän nyt tässä tosiaan seurantaporukan osalta sitten katsonut tätä, että ylhäällä on tuo niin kuin ensimmäiseen kyselyyn vastausten jakauma ja alhaalla on seurantakyselyssä vastausten jakauma. Ja siis 0 tarkoittaa sitä, että työelämä tai työllistyminen ei ole minulle ajankohtaista. Eli siinä on sen takia tuo katkoviiva, että sehän voi johtua eri syistä. Siinä voi olla ihan puhtaasti vaikka sellainen, että on todella heikko terveydellinen tila ihmisellä, tai sitten voi olla vaikka vanhempainvapaa tai joku vastaava. Eli siis 0 vaatisi tämmöistä tarkempaa tarkastelua, mistä se johtuu. Sen takia siinä on katkoviiva. No, sitten tuosta 1-5 välillä on kyse siitä, että henkilö vastaa, että hänellä ei ole työtä, ja sitten samalla siinä niin kertoo sitä mahdollista tuen tarpeen määrää. Ja sitten puolestaan 6-10 on, että henkilöllä on työtä ja sitten samalla lailla siinä hahmottaa siis sitä, että mikä on se tuen tarpeen määrä, että pystyisi pysymään työssä. Ja tosiaan toi 5-6 välillä oli katkoviiva hahmottaa nyt sitä, että siinä on se ikään kuin kuvitteellinen työllistymisen kynnys. Ja jos tässä nyt katsotaan tätä vastausten jakaumaa tuolla ykköskyselyssä ja kakkoskyselyssä, niin huomataan, että tuossa on selkeästi tapahtunut sekä 1-5 välillä edistystä että 6-10 välillä edistystä, että hankeosallistujat on jopa, siis että tilanne on joko parantunut työllistymisen suhteen tai eteneminen työllistymisen polulla tai jopa ihan suoranaisesti työllistynytkin. Ja katsotaan sitten ihan lopuksi tässä näin vielä, että miten nämä ESRTL5-hankeosallistujat, kun Mia sanoi, että me ollaan avattu tosiaan niin kuin kaikkien ihmisten käyttöön, vapaasti käyttöön kykyviisari, niin sitten, että miltä näyttää ESRTL5-hankeosallistujat versus muiden palveluiden asiakkaat tämä muutos. Ja tuossa siis 2 vasemmanpuoleista palkkia on se TL5 ensimmäinen ja toinen, ja sitten oikeanpuolimaiset on muut palvelut ensimmäinen ja toinen. Ja tästähän me nyt sitten nähdään, että ESRTL5-osallistujat arvioi lähtökohtaisesti oman lähtötilanteensa hieman paremmaksi kuin muiden palveluiden asiakkaat. Mutta samalla on mielenkiintoista myös se, että myös tuo myönteinen muutos on heillä hieman parempaa tai korkeampaa. Kiitoksia. Eiköhän meidän aika ala ole tässä. Päästetään seuraavat lauteille.